Tehdään. No mutta ei tossa mitään arkeettua pelleä. Mä laitan nyt tää orbe. Vittu, tää meni hyvin tuo loppu. Meillä oli varmaan 36 ja nuo ei saanut kuin yhden. En ehkä vedäkään tuolla tulessa, kun ei oo ajattelma. Hostiles UAV. Vittu. Et ihan saanut sitä yhdessä. Hei, varokaa. Niin tulee perfekti potille. Älkää kuolko tuohon. Ei, Ämri houkuttele sen. Eikö päästä? Oi vittu, mitä ne jousuu? Vitsi, mä en osaa taimata. Mitä? Nyt on perfektillä. Nyt mä pääsen tänne. Tani, mitä siihen? Nyt se tulee. Onks siellä peruspotilla? Se tuppaaks se? En mä tiedä. Se tuppaa. Vittu, mä oon tästä kolme levyä. Oi, hittasit sä? Joo. Billet. Wow. Ihmsa me. Sweetie. Night. Get bill. It's the darra clipit. Mitä sensivity? Mä mitään. Nyt se kukaan on. Nyt hii. Vittu mitä pellejä nää on. Miten toi ei hitannu? Toi meni ihan. Oli ihan suora. Ah! Toi voi muuten hittaa toi koko. Onks siellä täällä hyvä spot? Vittu homo! No niin, disobey muros toi pelle joinas mun ja tappaa mä pois sinne kavereista. Kuka täällä se tuppaa? No niin, se tuppaa tuolla. Mä oon voinut sanoa aikaisemmin, mä vedän täältä Windows-ottiikon taas susiin. Voi vitu homo! Missä ketä se sun? Niinku täällä, missä on keskeltä on ihme härveli. No. Miten mä en hitannut tota? Tuo voi jotenkin osua Windows-otun aika vaikea. No ei, nyt tän tuli joku retu kämpimään. Joo. Oo, mä luulin, että me ei. Oh my god! Joo. Minun soksarke! Oi vittu. Oliks näin? Ois osunut ilman minun soksarke. Joho! Kato nyt, sieltä tuli. Oi. Oh, Bills. Nice. Siik. Tuo oli periaatteessa niin puoliksi minuun. Tuo, että niin.